Tervehdys. Minä olen Terveyssummitin copywriter Juha Tunkelo ja mä halusin muistuttaa, että nyt tämän toukokuun summitissa meillä on tarjolla yli 30 loistavaa terveysalan puhujaa, jotka sä pääset katsomaan kaikki ilmoittautumalla ilmaiseksi osoitteessa terveyssummit.fi. Ja tällä kertaa ollaan liikkeellä Greatest Hits-teemalla ja siellä on puhujissa muun muassa sellaisia nimiä kuin Ben Furman, Jasper Pääkkönen, Tommy Helsteen ja tosiaan noin 30 muuta loistavaa terveysalan maailmanluokan puhujaa. Joten tervetuloa, nähdään toukokuun viimeisellä viikolla osoitteessa terveyssummit.fi.